Täällä kävelemässä kotia vain. Ja tosiaan mä olin äsken tuossa kaverilla, niin nyt mä oon kävelemässä kotia kello 7. Äiti sanoi, että mun piti mennä kotia, joten nyt kai mä menen sitä kotia. Tässä on varmaan joku mettä. Huh? Mitä? Mitä asiaa? Haluatko karkkia? Joo. Haluatko karkkia? Oikeesti. Ota vaan. On ja. Mitä? No puo. Apua. Kuinka sä pääset mukaan talloon? Meillä on tuollainen pakettiauto siellä. Sä saat nukkua. Ei. Sitten saa karkkia siellä. Apua, mä nukutaan. Apua. Tää on varmaan helpollinen lapsi. Niin varmaan on. Auta saatana. Kyllä se pullolla vastaan kantaa. Tää on pieni takkisa. Tule kusialle. Tonne. Sä et karka minnekään. Kun nyt tuu tänne majaa. Älä mennä. Mene! Äiti, ketä nämä miehet on? Mä en näe mitään. Varmaan helpollinen lapsi. Haastakaa.